Radiosta vai? Ei vaan tuosta niinku Pasi Vihearo ja Räihän kiertueesta. No se jäi vähän jotenkin kesken mun mielestä, kun Räihän joutui lähteä sillä lailla. Ai jaa, joo joo. Niin. No en mä siitä tiedä. Olis hauska tavata niitä ihmisiä. Oo, kyllä juuta. Mä oon nähny ne tuolla YouTube-meetingissä juu, että... Tässä on MTA-peli striimattuna ja Pasi Radio. Ilmat ei tarvi mitään soittimia. Polttoaineet oli 1500 €. Soittimia tarvi pitää taustalla, kun on alapalkkissa ei ole mitään soittimia. Niin tulee niinku suoraan striimattuna tuota pelistä ja ynnä muuta, niin hyvin toimii. Joo. No, omeista. Kyllä, kyllä. Siellä on mestareita alalla, hakkereita. Irki ja nämä Mirkki hommat, niin ne on mulle kyllä ihan utopiaa kyllä juu. Niin, no nehän on vähän semmosia hienostelijoiden pelejä. En mi... Jaaha. Kyllä vähän siltä vaikuttaa ihan, että... Joo. Enemmän rahaa, tai ei mun koskaan enempää rahaa, mutta tosiaan tippaa sille. Joo. Mutta siis vertaa, että siis tää on mennään helvetin, tää on 5-500, tää siis joulut vittu. Mitä me tehtiin, kun me pyydeltiin sinne tänne tonne? No mitäs sä tästä sanot arvosanaksi? Meillä olisi ollut varaa kiertää näin saatanan tiheästi totta. Se on kai sama juttu. Mitä me nyt periaatteessa kierrettiin. Kierrettiin aika hyvin tuo länsi. Mutta kun vertaa, kato, tää on 5.6, niin hintaa 20 € tiedosta paikkaa, niin... Laatikko. Joo, laatikko. Niin lähdepä ostaa alkosta, niin se on 45 € laatikko, sama homma. Ja se on vaan... Kun rupeat ostaa satavaatikkoa, niin rupeat kuulla miettiä kuule siitä, mitä se on noin juhliin. Niin. Semmoinen on oikeasti pistää miellyttää. Niin on. Viime vuonna sai keikalta, niin... Parhaimpinakaan aikoina. Ne en mä nyt tässä viitossa semmoinen nimi on kuitenkin, niin neljä laatikkoa sai nelosta. Niin ihan hyvä keikka oli kyllä juuta. Jos siis sattuisi jotain tapahtumaan. Ei mitään juu. Kyllä. Ja poolia ja meni ylittä vittu 100 L. Ostettiin vähän ylittä Tommin kanssa. Tämähän on saa. Kyllä juu. Mites onko DJ Patella nyt mitään keikkoja niin kuin tiedossa? Aina kun tilataan, niin kyllä tulee. Onko nyt tilauksessa? On. Aina on aina yksi tilauksessa. Joo, koska se on seuraava? Se nyt on minun ongelma. 3 kuukauden päästä. Hauska. Ja niin, eli siis se on niin kuin... Helmikuu. Joo. Juu. Mihinkäs silloin on tilaus? Oma keikka. Harjoittelukeikka. Mitä sitä valehtelee? Niin. Laitte ne testailua. Joo. Siinä oli joku ihme semmonen pudo, mistä se tein pimeän videoon kiinni. Se on varmaan se Utsjoen tunturipuro. Onko Salosen pimeä pulo? On Salosen pimeä pulo. Mä muuten tunnen ton, siis ton omistajan. Niin otsit Salosen Petriä varmaan tunnista. Ei, mutta siis ton jaa. Heimon. Niin, Salosen Heimon. Joo. Tunnen. Tiedän kyllä. Miten se onnistus ja... Mitäs? Sanot arvosanaksi. Ihan 4-5. Toimii. Pitää olla aina väkevää. Siis väkevä mies onkin. Joo. Et jos jollain nyt olisi lahjoittaa sellainen aggregaatti... No, katsotaan tulee lahjoittamaan tuosta meininkiä. Meininkiä. Se mahdollistaisi sen, ettei tarvitsisi aina olla vittu jollain leirin alueella. Tämä! Täällä kun ei tänä osaa, ei sanoa säätää ollenkaan, niin... Vittu niin... Tamma toimii. Onne toimii. Oho, tää meni viimeo jo. Nois kovempa, tommosää. Toimii! Make me wanna, yeah. Don't wake up, move your lips. Make me wanna, yeah. The way you move your lips. Make me wanna, yeah. Girl, shake your sweet ass.
siis lugupeetavad, hästi tore on teid näha ja nii tore on midagi teha, kui on näha, et on huvilise, kes sa oled osa.